Moikka moi! Tänään me tehdään Paras Valioliiga-tiimi. Ja joo. Koitetaan tehdä niin hyvä reittely kuin vaan voidaan tästä. Nyt mä etin sitä Valioliigaa täällä. Se oli ihan tässä jossain. Siinä. Premier League. Sitten tosta De Bruyne. Eiks? Joo, no tästä heti huomaa, että mä saan käyttää. Joku LV. Premier League. Pystyykö Salah pelaa LV? En tiedä. Siis Keinola. Sitten tähän De Bruyne. Van Dijk. Sitten täältä otetaan Ruben Dias. Tähän tulee Rodri varmaan. Joo. Tähän tulee Bruno Fernandes. No tähän tulee selvästi Salah. Se nyt on ihan selvää. Otetaan vaikka tämä 94 Salah. Tänne tulee. Tästä en ole ihan varma, mutta hetkanen, nyt ei taida olla. Otetaan kaikista sisäreitteet. Mikä niinkun. Elikkä no tässä olisi ollut Dias, mikä olisi voinut laittaa tonne, mutta pystyykö tän tehdä näin? Nope. No. Otetaan nyt se Dias sitten tähän kerta, kun poistettiin. Mut jos tykkäätte tästä näistä mun videoista, niin tykkäätkää ihmeessä kanavasta. Eiku Niin, joo, tykkäätkää kanavasta. Niin, korjaan. Tykätkää videosta ja kyllä te voitte tilata sen kanavan. Auttais tosi paljon. Tänne me otetaan selvästi komppani. Tähän tulee vaikka otetaan tää Declan Rice siitä ja sitten maaliin. No se voidaan kirjoittaa. Noin. No niin, siinä on Paras Valioliiga-tiimi EAFC 24, 95 ja 81 Chemistry tietenkin. No, tää video oli tässä. Tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa ja se olisi moikka moi!